Terve. No niin. Mä siis kuvaan tätä lauantai-iltana. Te näette tämän videon sun tiistaina. Eli nyt siis parasta aikaa, kun tämä video on tullut julkinen, niin täällä tapahtuu. Eli olen joko parhaillaan muuttamassa tai olen muuttanut jo. En vielä tiedä kumpaa, mutta anyways. Eli siis muutan Turkuun, ylläri. En kerro tarkempaa sijaintia, mutta no, Turkuun anyways. Niin, toki muuttopäivältä mä kuvaan aika isolla todennäköisyydellä videota. Eli tietysti ensi viikolla siinä on semmonen, että mun täytyy ainakin yksi meno perua siinä. Että ihan sillä, että ettei pessyt aikataulut ihan sekaisin sen takia. Ja tässä muuta. Niin. Tää nyt sit järjesty tälleen näin. Kiitos isäni suosiollisen avustuksen. Sain tän homma järjestyy. Eli tilanne on nyt siis varma. Ainakin siis näiltä osin, että niinku. Kalusteet siirtyy pois Raisiosta, jolloin mä lakkaan myös olemassa raisiolainen sitten sen jälkeen. Eli niin. Mutta siis anyways. Niin. Tänään on ollut aika silleen sellainen päivä, että aamulla kirjaimellisesti oli vähän sellainen olo, että voitte kuvitella, jännittää, ahistaa. Kaikkea mahdollista, mitä nyt voi vaan ikinä. Siis tämmöisessä tilanteessa ihminen tuntee, kun asiat on päin prinkkalaa. Ja sunnuntaille sitten mä kuvaan videon joko tänään tai huomenna. Että kerron, mitä oikeasti tapahtui näiden asumisasioiden kanssa. Ja miten tämä tilanne meni tällaiseksi. Eli mä aion kertoa sit ihan kaiken. Mä aion vuodattaa koko homman teille katsojille. Siis ja nimien kera. En aio suojella ihmisten intimiteettiä tuossa kohtaa, koska he ovat kuitenkin töissä sellaisessa duunissa, että Niin. Mä varmaan tulen rikkomaan sillä videolla erinäisiä säädöksiä ynnä muuta. Tässä kohtaa siis jo sellainen varoitus, että niin se video ei välttämättä sitä sunnuntaina kauhean kauan ole ylhäällä. Ei nähtävissä, että niin siinä voi käydä vähän silleen. Mut siis tää nyt on vaan tämmönen tiedotusluontainen juttu, että sunnuntaina tulee sitten sellaista videoa, että tulee kunnon räntti, että niinku miten asioita ei kuulu hoitaa. Ja nimenomaan vuokranantajan roolissa. Ja varsinkaan sitten, kun vuokranantaja on sellainen taho kuin se nyt on ollut. Ja nyt te sitten siellä mietitte, että niin. Mihin mä olen muuttamassa. Tarkalleen ottaen, mihin mä olen muuttamassa, millaiseen asuntoon, blää blää blää. Mä en kerro sen tarkemmin, että mihin. Mä sanon, että Turku. Ja yksiö, 45 neliö. Että aika reilun kokoinen yksiö. Ja siis ihan käytännön syistä siis reilun kokoinen, koska mä tarvin tilaa. Ihan vaan siksi, että käytän pyörätuolia edelleen siis. Mä en sitten tiedä, paljonko mä kerkin kuvaamaan tolleen muuta nyt tälle viikolle. Siis niin kuin tälle viikolle, missä nyt eletään, tai siis te elätte. Koska se voi olla tietyistä syistä vähän haastavaa. Mulla on tässä niin kuin muutama juttu, mitä pitää tehdä ennen kuin, siis täällä, missä mä nyt olen, niin mun täytyy muutama juttu tehdä, eli mun täytyy pistää vähän kimpsuja ja kampsuja kasaan silleen, että ja kaikkea muuta. Kyllä te nyt ymmärrätte. Olette te ihmiset varmaan joskus muuttaneet, niin tiedätte mitä se on. Raision päässä pitäisi olla asiat hyvin, mutta en mene vannomaan yhtään mitään. Katsotaan nyt sitten. Mä kerron sitten, kun mä tiedän
tarkemmin, mikä oli homman nimi. Mutta tota, niin, ei tässä, en mä yritä selittää yhtään enempää, mä jätän tämän tähän, niin totean, että raisiolaisuuteni aika on ohi. En muuttanut, en ole enää mukamas fiksuuntunut ihminen, kun muutin Turusta Raisioon. Niin kuin eräs stand-up-komikko me sanoi, mutta kiitos kun katsoit ja se on morjes.